No Marrekki, sitä on morjes. Tällä kertaa sitten vähän vakavampaa asiaa. Tai no, vakavaa ja vakavaa, mutta ilman ylemmääräistä pöljäilyä. Meikäläisen some- ja nettikuplassa tulee toistuvasti esille kysymys siitä, mitkä ovat parhaita kauhukirjoja. Koska se asia nousee jatkuvasti keskusteluun ja se sattuu olemaan semmoinen juttu, johon on tullut perehdyttyä varsin monipuolisesti tässä tähän asti sen elämän varrella, niin ajattelin, että tehdäänpä siitä video. Aluksi oli kuitenkin syytä pohtia, mikä on kauhukirja tai kauhuromaani tai kauhunovelli ja mikä ei. Onhan nimittäin niin, että ihmislajin loputon kieroutuneisuus ja patologinen taipumus sadismiin tuottaa yhtä loputtomasti tositarinoita, jotka ovat paljon ahdistavampia ja kammottavampia kuin mitkään fiktiiviset sepustukset. Mutta eivät ne silti ole kauhukirjoja, vaikka ne pistettäisiinkin kansien väliin. Kauhuromaani ja novelli ovat fiktiota. Ja nyt tällä videolla mä keskityn nimenomaan kauhuromaaneihin. Se onkin, kuulkaa, semmonen juttu, että hyvät kauhuromaanit on harvinaisia ja loistavat tietysti vielä paljon harvinaisempia. Hyvään kauhutarinaan tarvittavaa jännitettä on hyvin vaikea pitää yllä koko romaanin mitan. Lyhyemmissä tarinoissa se on paljon helpompaa ja siksi loistavia kauhunovelleja on paljon enemmän kuin loistavia kauhuromaaneja. Tietysti kauhunovelleja on myös kirjoitettu ja kirjoitetaan huomattavasti enemmän kuin kauhuromaaneja, mutta joka tapauksessa. No, omalta kohdaltani voin sanoa, että ehdottomasti häiritsevimmät kauhujutut, sellaiset, jotka jäävät mieleen kummittelemaan ja vaivaamaan, on olleet nimenomaan novelleja. Ja nimenomaan se häiritsevyys ja se, että ne jää vaivaamaan on, ja se, että se jää niin kuin mielen päälle se tarina, niin minun mielestäni se on se seikka, joka erottaa loistavan kauhutarinan tai kauhuromaanin niistä, jotka ovat vain hyviä tai keskivertoja tai jopa suoraan sanottuja huonoja. Loistava kauhutarina pistää jotakin vinksalleen tuolla pääkopan sisällä. Se, mikä sen vaikutuksen sitten saa aikaan, on tietenkin yksilökohtaista, mutta veikkaanpa, että näistä pian esiteltävistä 6 teoksista löytyy ainakin yksi, jonka voisi olettaa tehoavan juuri sinun siellä. Onkin syytä varoittaa, että jos sellaista vaikutusta ei halua kokea, niin nämä kannattaa jättää lukematta. Ja kovin nuorille lukijoille näitä ei voi suositella ylipäätään. Mä olen hyväksynyt tähän listaukseen vain sellaisia teoksia, joissa on mukana jokin yliluonnollinen tai muuten fantastinen elementti. Kaiken näköiset dystopiat ja keskitysleiritarinat ja sotajutut ja sadistisia kuvauksia sisältävät thrillerit ja dekkarit voivat tietenkin olla hyvinkin kauhistuttavia, mutta varsinaisiksi kauhuromaaneiksi niitä ei oikein voi laskea. Ja missään paremmuusjärjestyksessä nämä eivät ole. Siispä asiaan, vihdosta viimein. Aloitetaan tällä jo klassikon asemaan kohonneella opuksella. Richard Mathesonin, lausutaan tällä tankerosuomalaisittain nyt tää Hell House, julkaistu suomeksi nimellä Helvetin talo. Se ei siis ole mikään kuvaus mistään kammottavasta remontista, vaikka toisinkin voisi kuvitella. Kirjassa kuolemaa tekevä sanomalehtipuhatta nimeltä Deutsch haluaa saada selville, mitä kuoleman esiripun tuolla puolen on, vai onko siellä ylipäätään yhtään mitään. Sitä varten hän on hankkinut omistukseensa Mainessa sijaitsevan Helvetin talon, ainoan paikan, jossa kummittelua ei ole pystytty osoittamaan huijaukseksi. Kummitustalojen Mount Everestinä tunnettua Helvetin taloa on yritetty tutkia ennenkin, mutta kaikki tutkimusretket ovat päättyneet katastrofiin, hulluuteen ja kuolemaan. Tällä uudella kierroksella mukana ovat kunnianhimoinen tohtori Lionel Barrett, hänen vaimonsa Edith, Mary of Florence Tanner sekä edellisestä tutkimusyrityksestä ainoana hengissä selvinnyt Benjamin Fisher. Jokaisella heistä on omat motiivinsa, traumansa ja pelkonsa, jotka sitten paljastuvat tarinan edetessä. Aika lupaava
alkuasetelma, eikö vaan? Helvetin talo julkaistiin ensi kertaa vuonna 1971, ja sen voi hyvinkin sanoa olleen aikaansa edellä. Kirjalliseen valtavirtaan päätyneistä kauhukirjailijoista vasta Clive Barker kirjoitti yhtä armottomia fyysisen väkivallan ja seksuaalismoraalisen rappion kuvauksia, ja hänkin vasta sitten 80-luvulla. Armottomuus onkin tässä se avainsana. Matheson ei sääli lukijaa tippaakaan, eikä mistään sentimentaalisuudesta ole tietoakaan. Silti koko homma ei missään vaiheessa lipeä tympäiseväksi sadismiksi. Matheson kirjoitti vaikka mitä. Romaaneja, novelleja, elokuva- ja TV-käsikirjoituksia. Steven Spielbergin esikoisohjaus Duel, eli Kauhun kilometrit, perustuu hänen novelliinsa. Ja takavuosien hittileffa I Am Legend, hänen novelliinsa, hänen romaaninsa tietenkin, joka sekin on kyllä hyvä, mutta ei helvetin talon veroinen, ainakaan minun mielestäni. Ja sitten For Something Completely Different, Robert Holstockin muinaisuuden kosketus, eli alkuperäiskielellä The Feds. Aivan turhan aikaisin edes mennyt Robert Holstock tunnetaan metsäaiheisista fantasiaromaaneistaan, mutta hän kirjoitti tosi paljon muutakin ja usein salanimellä. Richard Whitlock valokuvaa työkseen arkeologisia kuvauspaikkoja ja hänen vaimonsa Susan on kuvaamataidon opettaja. Perheeseen kuuluu myös vielä vauvaikäinen ottopoika Michael, jonka ympärillä tapahtuu outoja asioita ja jonka biologinen äiti tuntuu vaanivan jossakin aivan lähistöllä. Vähitellen tilanne rauhoittuu joksikin aikaa. Perheeseen syntyy tytär nimeltä Carol, ja vähitellen koulukiusattu ja yksinäinen Michael vetäytyy yhä syvemmälle omaan maailmaansa. Jos hän ei ole huoneessaan piirtämässä loputtomia spiraaleja ja labyrinttejä, hän leikkii vanhassa hylätyssä kalkkikaivoksessa mielikuvitusystävänsä kalkkipojan kanssa. Pian Michael alkaa tuoda kotiin äärettömän arvokkaita esineitä, jotka hän kertoo löytäneensä kaivoksessa sijaitsevasta linnasta, jota ei tietenkään ole olemassakaan. Nuo kalliit lahjat ja niiden houkutus saa perheen jo pitkään liitoksissaan natisseen dynamiikan romahtamaan, ja siitä seuraa ahneuden ja koston kaos, jonka sekamelskassa Michaelilla paljastuu olevan muitakin käsittämättömiä kykyjä. Mutta mistä ne ovat peräisin? Ja onko kalkkipoika sittenkään pelkkä mielikuvitusystävä? Nykyisyyden, menneisyyden ja mielikuvituksen sekoittuminen kuvataan tavalla, jollaista kirjallisuudessa tai ylipäätään missään taiteenlajissa ei järin usein näe. Mä kerroin tuosta juonista noin tarkkaan siksi, että tätä teosta on niin vaikea kuvailla ylimalkaisesti pelkillä adjektiiveilla. Holstockin kirjoitustyyli on niin omaa luokkaansa, että sitä ei voi pelkistää yleistyksiin. Kaikkien mieleen se ei varmastikaan ole, mutta näistä tällä videolla esiteltävistä romaaneista tämä on varmaankin se, jota ensimmäisenä uskaltaa suositella niillekin, jotka eivät yleensä kauhukirjallisuudesta välitä. Seuraavaksi Jeff Longin Tilinteon hetki, eli englanniksi The Reckoning. Se on niin ikään teos, jota voi suositella sellaiselle lukijalle, joka ei yleensä piittaa kauhusta. Itse asiassa mä luin tämän ensi kertaa silloin 20 vuotta sitten, kun se ilmestyi uutuutena paikalliseen kirjastoon, ja olin lukenut varmaan 2/3 tai enemmänkin ennen kuin mä hokasin lukevani sellaista kirjaa, joka on luokiteltavissa kauhuksi. Jeff Longin muutkin teokset, ainakin ne, jotka mä olen lukenut, on olleet vallan mainioita, mutta tämä on mun oma suosikkini niistä. Valitettavasti juonesta on hyvin vaikea sanoa mitään, ettei spoilaisi tai ainakaan juuri mitään, mutta sanotaan nyt sentään sen verran, että päähenkilö on Molly Drake-niminen valokuvajournalisti, joka matkustaa Kamputsaan liittyäkseen Vietnamin sodan aikana kadonneiden amerikkalaissotilaiden ruumiita etsivään ryhmään. Kun kaikki menee oikein kunnolla pieleen, ja sä avatkin yllättäen vihjeen siitä, mistä voisi löytyä kokonainen kadonnut amerikkalainen joukkue tai Plutoona. Molly ja muut värväävät avukseen paikallisia ja lähtevät seuraamaan vihjettä, ja sitten, loput saatte lukea itse. Tilinteon hetki on kaikessa lakonisessa taianomaisuudessaan pikemminkin vaikuttava kuin pelottava.
toisaalta siinä, että luettu teksti tekee syvän vaikutuksen, on jo itsessään jotain hiukan pelottavaa, eikö vaan? Etenkin kun kyse on proosasta. Tämä romaani sopi hyvin käsiteltäväksi Holstockin jälkeen myös siksi, että sen tunnelmassa on jotakin hyvin samantapaista kuin Holstockin teoksissa. Jeff Longin sademetsä ja Holstockin mystiset muinaismetsät tuntuvat olevan vähintään serkuksia keskenään monessakin mielessä. Seuraavaksi kirja, jonka läsnäololistalla ei varmaan ole mikään yllätys kenellekään, tai ainakaan juuri kenellekään. Stephen Kingin Uinu lemmikkini, eli Pet Sematary. Stephen King on parhaimmillaan loistava kirjailija ja armoitettu tarinaniskijä, luultavasti yksi maailman parhaista. Mutta mun on henkilökohtaisesti sanottava, että niitä Stephen Kingin tarinoita, jotka olisi onnistuneet saattelemaan minut henkiselle epämukavuusalueelle, niin on tuotannon laajuuteen nähden varsin vähän. Tuohon on poikkeuksiakin, ja jos mä en olisi päättänyt, että tähän listaukseen päästäkseen romaanissa on oltava niitä yliluonnollisia elementtejä, niin mukana olisi ollut toinenkin Kingin teos, ja se olisi ollut pitkä marssi. Mutta lemmikkihautuumaan tapahtumat on varmasti monille sen verran tuttuja, että niitä on turha alkaa kerrata. Mutta jos siellä ruudun toisella puolella on joku sellainen, jolle ne ei ole yhtään tuttuja, niin ei muuta kuin lukemaan, mutta omalla vastuulla sitten. Käytin nimittäin tuossa Helvetin talon yhteydessä termiä armottomuus, ja se sopii hyvin tähänkin kohtaan. Uransa myöhemmissä vaiheissa Stephen King on aika usein sortunut melkoiseenkin sentimentalismiin, mutta tässä teoksessa siitä ei ole näkyvissä sitten vilaustakaan. Uinu lemmikkini on armottoman synkkä kirja, ja just siksi se onkin niin hyvä. Ja seuraavaksi sitten huomattavasti vähemmän tunnettua, mutta aivan yhtä kuranttia tavaraa. Vuonna 1877 syntynyt ja vuonna 1959 menehtynyt itävaltalainen Alfred Kupin muistetaan kuvataiteilijana, mutta hän kirjoitti myös yhden romaanin nimeltä The Andere Side, josta minulla on tässä englanninkielinen versio The Other Side. Se julkaistiin vuonna 1909 Kupinin ollessa vasta hiukan yli 30, ja suomenkielistä käännöstä tästä ei valitettavasti ole olemassakaan. Joutais kyllä olla, mutta no, eipä oo. Teoksessa varsin paljon Kupinia itseään muistuttava nimetön päähenkilö saa vieraakseen vanhan koulutoverinsa Klaus Pateran. Suunnattoman rikas Patera kertoo perustaneensa Keski-Aasian vuoristoon Utopia-kaupungin, turvapaikan niille, jotka ovat pettyneet moderniin sivilisaation, ja aikansa emmittyään päähenkilö vaimoineen muuttaa sinne Pateran unelmavaltakuntaan. Ja aluksi kaikki onkin tosiaan niin kuin hyvää unta, mutta aika pian asiat alkaa sitten käydä kummallisiksi ja vielä kummallisemmiksi ja sitten suorastaan kammottaviksi, painajaisiakin pahemmiksi. Teosta on pidetty surrealistisena fantasiana ja ties minä, mutta minusta se on kauhua. Kauhua, jossa on surrealismin ja fantasian piirteitä, mutta kauhua yhtä kaikki. Tsekkaa vaikka jos et usko, mutta varoituksen sana. The Andere Side ei ole helppoa tai miellyttävää luettavaa, vaikka se sisältääkin myös absurdin humoristisia elementtejä. Sitä ei myöskään ole helppo kuvailla. Kupinin väitetään saaneen vaikutteita Franz Kafkalta, mutta minun mieleeni tuleva lähivertailukohta on Gustav Meyrink. Onkin osuvaa, että osa Kupinin teostaan varten tekemästä kuvituksesta oli alun perin tarkoitettu nimenomaan Meyrinkin romaaniin Der Golem, joka ei muuten ole yhtään hassumpi sekään. Nykykirjailijoista taasen Thomas Likotti lienee lähinnä Kupinin tyyliä. Sitten joku tai monikin voisi sanoa, että viimeinkin ollaan loppusuoralla. Jäljellä on yksi teos. Dan Simonsin Kalin laulu, eli Song of Kali, kirjoittajansa ensimmäinen romaani. Se sijoittuu vuoteen 1977, julkaistiin vuonna 1985
ja suomenkielinen laitos ilmestyi vuonna 2001. Ja Kalin laulu jäi tähän viimeiseksi siksi, että se oli mulla kesken, kun mä tein tätä kässäriä. Ja on se pikkusen kesken vielä tässäkin kohtaa, mutta eipä se haittaa. Niin kuin kaikki muutkin tämän listauksen kirjat, mä oon lukenut Kalin laulunkin moneen kertaan. Ja ensinnäkin, tiedän kyllä, että Kalkuttaa pitäisi nykyään sanoa Kolkataksi, mutta tässä kirjassa Kolkata on vielä Kalkutta. Ja koska Kalkutta sopii minun suuhuni Kolkataa paremmin, puhun Kalkutasta. Asiaa koskevat mahdolliset valitukset käsittelee Hikiänkosken Kivennavan Kaksoisvirranmaan kuntayhtymän täysivaltainen nimismies. Kalin laulun päähenkilö on kirjallisuuslehden toimittaja Robert Lutzak, joka saa kuulla, että 8 vuotta aiemmin kadonnut ja kuolleeksi oletettu merkittävä intialaisrunoilija Das ei kenties sittenkään ole niin kuollut kuin on luultu, vaan hyvinkin elossa ja jopa kirjoittanut uusia runoja, jotka ovat valmiina julkaistavaksi. Lutzak lähtee Kalkuttaan tutkimaan asiaa ja mukaan lähtevät intialaissyntyinen vaimo Amrita ja vauva-ikäinen tytär Victoria. Ja sitten tapahtuu, se mitä tapahtuu. Tässä on jo tullut mainittua adjektiivit armoton ja synkkä, ja Kalin laulun kohdalla niihin voi lisätä raan, groteski ja miksei suorastaan iljettävänkin. Nykyisinä valistuneina aikoina Kalin laulua on moitittu rasistiseksi. Siitä kukin lukija tehköön omat johtopäätöksensä, mutta minun mielestäni kyse on pikemminkin yleisestä misantropiasta kuin varsinaisesta rasismista. Teosta on moitittu myöskin sekavaksi, ja mä muistan, että silloin, kun mä luin sitä silloin ekaa kertaa joskus tämän vuosituhannen alussa, niin aika sekavalta se tuntui minustakin. Mä oivasin oikeastaan vasta nyt tällä tämänkertaisella uusinta rundilla, että teoksen rakenne onkin paljon monisyisempi ja fiksumpi kuin mä olin aiemmin ajatellut ja hoksannut. Kalin laulussa on oikeastaan 2 erillistä kauhutarinaa. Toinen, jossa on mukana yliluonnollisia piirteitä, ja toinen, joka on täysin maallista laatua, ja jonka olemassaoloa ei edes ymmärrä, ennen kuin se käy selväksi. Kumpi niistä sitten on kauhistuttavampi, ja miten ne liittyvät toisiinsa, jos liittyvät, jääköön lukijan itsensä arvioitavaksi. Tiettyä kaoottisuutta teoksessa on, mutta se sopii atmosfääriin, ja sitä atmosfääriä ja tunnelmaa tosiaankin riittää. Se ei vaan ole mitään miellyttävää laatua. Ehkä teoksen todellinen päähenkilö ei ole Robert Lutzak, runoilija Das eikä edes jumalatar Kali, vaan itse Kalkutta. Mä en ole kummonen matkailija, mutta tämä kirja on herättänyt minussa halun käydä Kalkutassa jonain päivänä. Ehkäpä se tarkoittaa sitä, että olen todellakin kuullut Kalin laulun. Noin, ja siinä se. Kiitän huomiostanne, kiitos. Ja päätän toteamalla kauhukirjallisuuden olevan vaatimattomalle itselleni niin rakas aihe, etten olisi ollenkaan yllättynyt, jos palaisin siihen myös tulevaisuudessa, joko huumorilla tai jotakuinkin ilman, kuten tällä kertaa. Leppoisia lukuhetkiä ja muistakaa se, mitä Jörn Donner sanoi lukemisesta.